Miten määritellyistä ydiniskun kohteista? Jaa. Onko se se Rampen päiväkirja? Ydiniskun kestävistä bunkkereista. Lista ydin niin noista iskuista. Muistatko Viika? Mä oon mystikis. Noin varmasti mystikit. Niin valtaista. Rampen ampumassa. Rampen tuli vastaan. Heti kautun pyörän. Siis se meni silleen, kun mä oltiin Mikko siellä kymillä. Niin sitten me oltiin silleen, ne oli nyt myyntiä sen. Sitten se meni pyörällä sen nurkaan tai sitten kuusi meidän ampumisääni. Niin. Tää oli pois. Mut muuten nyt niinkö, siis kun... Voi! Jos se ois mennyt ohi, niin mä oisin. Tää oli maailman paljon enemmän ihmimiehiä. Esim. Rampe. Ihmemies. Siis Rampi on oikeesti ihmemies 2.0. Mikä on sitten 1.0? Minä. Hauskaa. Mä paska koulu, sä paska loli samaan aikaan. Ei tää paska herkenä lopettakaa! Tuo kaks. Älä tarketta... Hei! Turpa kiinni! Älä tarketta sitten... Toho. Ei! Mitä se tulee? Rakebreidia 2 käy mulle. Kek. Jätkällä on niinku legitisesti 13 farmia. No, joo. Hei, mä oon se suhkortti. Mä tarvii farmia. Minu. Oi vielä! Hei, toi oli hieno. Mä hakkaan, mutta Jori kappaa. Onks mä nyt tämä Jedi, kun mä näin tulevaisuuteen ja mä aistin ton? Hei! Melkein ainakin. Näkeekö Jedit muka tulevaisuuteen? Näkee. Tänne pystyy aistia tulevaisuuden. Kyllä minäkin aistin tulevaisuuden. Mä aistin sen, että tää peli on etäkohtaisesti sattunut minioni tosta. Ja se olikin minä! Et on Jedi. Nyt on, kato nyt mikä, nyt on se pimeä aika, niin ne näyttö on kaikki epäselviä. LC splitsi. Ei osaat sä nyt lääs hittaa niitä minioneita. Osaa, paremmin kuin Draven. No sille ei paljon tarvita, toi viskelee näitä aksejansa ihan minne sattuu. Joo. Älä fightta, mä käyn pääsen mäkis. Ei, mä ajattelin, koko me yks fight bitchiä. Mulla oli paljon dasheja, että mä puhutaan rektaan. Me voitiin teleporttaa sinne tällä mun ex-housella. Because that's how it's all. Joo, kato mä väsytään itteni. Paras support. Paras support, jeeu. Sidestep kuingi, mä en oo mikään kingi. Sidestepin kuningas, jos voisin. Draveni tänne, jos tulisit, ei sitten. Ei sä halunnu. Mä menen sinne. Sä oot menossa. Mä menen sinne, hiljaa, mä oon hyvä. Mikä nyt pääsin ne nokkeet ulos. Mitä se on se? Älä nyt sidesteppaile siellä. No en mä nyt sidesteppannu, käyks sä huomannu? Enkä sidesteppannu. No okei, koko mavit tulee aina letkeen, mistä takaa sen kielsä, että koko mavit, niin eiköhän mä sit. Jos äänsäs koko tulee letistä, niin sinä et välttämättä. Turpa kiinni. Et se on vaikin. Onneks. Entäs mä ois? Äiti lakas vapaa nyt. Älä saa... No mitä sä nyt teet siellä? No kun mä oikein mä ootan supporttia, joka voi saa istää noitten eessä joskus. Älä nyt hyvänee aika, poika. Iso mies. Se istu niitten eessä. Mä... No ei... Joo, peisikätäkin ees auttaa hirveesti. Onko se iso minun takana sitten? Joka mä en pysy sun perässä. Jaa, sinä oot nopeampi kuin minä. No miksi sä, kun sä menet silleen tosta, jos nytkä käy nyt suoraan tonne. Jaa, miten mä oon sille topisa aivan... yhtäkkiä. No en tiedä, mitä mäkin. Sun on se exhausti. Ai niin joo. Käynnä mulle kusetettiin, että mulla on hyvä näkö. Ei! Mä jään tähän näin. Mikä sä oot siinä vardi? Mä oon tää, mä jään tähän näin. Sä oot se meidän rankin... Ei rankini? Joo, rankinissa vastu sitä Teemo, joka meni vardiksi niin paronille. Ai niin. Mä oon niitä vardi.
suosittelisin juokseen hei. Riippuu vain nyt sen maan, voi vittu. Niin. Ehkä jos sä et koskaan enää pelaa niin Kokmavi. Kyllä mä pelaan Kokmavi, tää on mun eka peli, en mä voi oottaa tää hyvää. Kato nyt, haha. Ei. Tule tänne, iso se tää tulee. Ei, ättää pylpilo. Ei mikä ihme tämän Zedin ongelma, tule tänne. En tuu. Ei, tieno. Wow! Ja toi... Toi masteri tuli pöllimään minun tapot. Ei mikä ihme täällä niin botis on. Mä en tiedä mikä ihme niillä on tulla koko ajan 5v kakkottia. Mä halutaan käikkyä. Se Jorik varmaan kyllästyy. Mä en pysty tulla sinne ikinä. Siellä on aina 4 pelaajaa. Miksi no sitä siksi sua täällä tarvitaankin. No mutta kun mä menen sinne, niin kukaan ei voi hautata. No, joo, no pare, no kivaa tänne silloin tulla, kun me ollaan kaiken kuoltu, kun sinä et ollut täällä. Hei, hieno masteri, hieno päättely, kun haluatko keksi. Mä heitän X-hausen tolleen. Se on kyllä, että sinä iso mies. Nyt, nyt kuulepas. Se on teemoa niinku rankereissa. Kuoli ryppas! Mikä siinä on, kun toi ei kuole? Tosi se ei ottanut tapaa. Osti! Tapaa ne! Joo ei. No niin. Mä uuteen peliin. Ei vittu oikein. Tää menee melkein yhtä hyvin melkein kuin... Mutki sun pelit. Mä haluun Marko tuu Science pelis mulle supportiksi. Kato, näyttää oikeasti miten botti toimii. Joo, no otan Kokmav, niin katsotaan AD, miten toi. Mä pelaan muuten Kokmav. Olkaa ei, AD... Lutto hiljaa. Ei, ei oks, osaaks sä olla hiljaa? No en. No se on mulle huomattu. Ja nyt mennään. Ei jumalauta pysäkään. No niin, tuleehan se sieltä. Kokmav mine. Kokmav mine, jos mä osin. Oh, no niin. Kuka siellä nyt koko ajan kuolee? Mä en oo yhtä hyvä kuin Profesco. Oon tullu huomattu. Pääsikö se lukjuuleella? Tellaas. Joo, mä taidan lähteä menemään. Älä nyt niitä tänne tuo! Oi, mä tuun... Joo, mies, mä niistä tankkaan. Hiljaa. Oi vitu Ossi, oikein, aina saa vetää. Hei, oisit ollu nopeampi. Bronzille. No olis tosta nyt kengät. Mulla on kengät hiljaa siellä. Huonot kengät. On sinä hiljaa siellä. Kato ite sandaaleita siellä, mitä? Oh. Mulla ei sandaali, no kun kuule korkka, niin täällä on riitä. Niinkä mä tulen. Juokse. Tarvii sitä vielä tota pikkulasta se. Tapaa tämä. Ei nyt! Misä se Marko taas hiihtää? Pidä se, Ossi, ota se nyt kiinni, iso! Hiljaa! Iso mies osaa olla kerrankin hiljaa. Iso mies. Ota nyt lemmää risuja. Moi. Onko vaikeeta? No ei, jos sä vaan otat sen kiinni. Onko vaikeeta olla hiljaa? No hei. Pelaa ite paremmin. No mä pelaankin. Noinpä vaan. Millä statseilla? 2-4-0. Mä oon nähä kyllä tiltaa tosta. No mä ainakin pelaan Malfitea paremmin. No ei muuta mikään mä jemeen Malfite. Pystyyks Malfitella pelaa huonosti? Pystyyks Malfitella pelaa huonosti? Ai niin joo Marko. Jos sä pelaisit sen sitä, niin sit pelaa. Tää on niin hienoa kuunteltavaa. On tää kyllä aika. Joo no, peitetään tää, mulla on tämä... Mikä tää on? Joo, se vaan sottaa sun. Mikä on one? No ei saa heittää sua. Ota sä tää inhi, mä otan tää toisen. Joo, tulee! Saravo! Saravo on Pekka Juoni. Niin mikä oli? Saravo on Pekka Juuta taas juoni. Mä oon se melkein plussi. Iso mies, pokkaa nyt joku! Mä oon näkee plussilla. Sano kauniin, pyydä kauniisti. Ei niin. Oho, pokkajat nyt. Pokkajat nyt saat mä jonne. Se on mies.
Ne heti blokkaa. Pyydä kaunista blokkaa, jos saa tulee jolle. Okei. Hei nyt, jee. Nyt mennään, jee. Jee, please. Jee. Mä tuun. En mä sua tänne haluu. Kose, ripuloi sen naamalle nyt. Ripuloi sen naamalle. Mä kärrän. Tää juttu. I'm the kärry now, bitch. Uskotaan tää vaan loppu oikeestaan. Ei uskota kyllä kaikki tässä kopussa. Mä tapan! Tapetaan ne, Miika. Ei muuten tapeta! Ei tapeta! Sä oot ihan yksin tappaa ne kaikki. Hiljaa, mä hyvä. Sä jäät sinne. Pum. Riainen. Se on random fight, kun mä menen sinne istumaan keskellä, että pammutumaan. Se on niinko, niillä sai 3 turettia, me saatiin 10. Okei, toi Jori meni oikeesti ihan... Normal. Trickereksi. Se kyllä trickereksi aika pahasti.